Ja tervetuloa taas tänne Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Ja mä oon tosiaan teidän pelinjohtajanne Ilmari. Ja me ollaan vähän jo ehkä tutuksikin käyneessä ja tavallaan valitettavassa tilanteessa, että meillä ei ole 4 pelaajaa tässä pöydässä, vaan niitä on 3. Mutta otetaan kuitenkin nyt ennen tätä jaksoa niin teiltä sitten kommentit vaikka täältä lähtien, että otetaan semmoinen 1 sanan fiilis. Ai mä oon huono niissä. Kato, mä heti meni jo. Niin, heti meni. Mä yritän nyt, 1 sanan fiilis. Vapautunut. Se oli hyvä. Ja siellä oli Antti tosiaan. Joo, minä olen Antti. Täällä on AV ja mun fiilis on sähköinen. Mä oon Helmi ja mun fiilis on jännittynyt. Tuttuja ja vähän uusiakin sanoja sieltä löytyy ja katsotaan minne nämä sanat sekä nopanheitot sekä improvisaatio meidät vie. Luvassa on Merhealla raudoittajat. Aurelio, seisot kylmässä rituaalikammiossa jossain Rautatornin uumenissa, paikassa, jonka tummaa lasikivistä lattiaa edelleen. Siitä heijastuu hieman tahroja ja tiedät, että siinä Gustav vielä edellisenä päivänä makasi verilammikossa kuolleena. Nyt Aevar on johdattanut sinut tähän samaiseen kammioon. Nial ja Eltrid paikalla aseistautuneina. Nialille on taottu Araskul-tikari, jonka taikaa hylkivä musta, ikään kuin lasisilta hipuilta näyttävä tumma materiaali on taottu seokseksi kiiltävämmän raudan kanssa. Eltrid on varustettu pitkällä käsikanuunalla, jonka ruuti voi hyvinkin kaataa taian käyttäjän tai jotain pahempaa. Ja Aurelio, seisot riutuneen myrskyn minuarin edessä. Hänen kehonsa on nyt harmaa ja langan laiha. Rintakehä on edelleen avattu ja höyryää tätä verta, joka melkein lähietäisyydeltä saa hiuksesi nousemaan staattisesta sähköstä pystyyn. Ja se tuoksu on jotenkin sen painostavan ukkosta ennakoivan ilman tuoksu, mikä tästä hohtavasta vaaleasta verestä sieraimiisi tulee. Ja Vilmorn, tornin harmaantunut puolihaltija alkemisti, on vierelläsi neulan kanssa. Käsivartesi on paljastettu ja siihen on jo hienovaraisesti piirretty ensin ne kuviot, mitkä kohta tämä neula ja mustet tulevat siihen tatuoimaan. Ainoastaan, että nyt musteen sijassa käytetään tätä vaaleana hehkuvaa maitomaista verta. Aevar on ottanut miekan esiin. Tämä prosessi tulee olemaan paitsi pitkä, myös arvaamaton. Kaikki tässä rituaalihuoneessa olijat, tietäkää, että mikäli Minuarin tahto näyttää saavan vallan Aureliosta, on meidän tehtävämme surmata hänet. Aurelio, taistele tahtoa vastaan, kunnes tunnet sen voiman. Yritä päästää se sisään pala palalta, ei kaikkea kerralla. Jos näet muistoja, älä sukella liian syvälle tai kadotat itsesi. Aurelio nyökkäilee, selvästi hermostuneena. Ja te rovenalaiset, ehkä ihmisetkin ajattelette tietävänne taikuudesta yhtä sun toista, mutta varmasti nyt olet sellaisen äärellä, johon
moni imperiumisi jäsen ei päädy koskaan. Sinulla on kunnioitukseni. Vilmorn, voit aloittaa. Joo, tämä saattaa ihan pikkusen sitten kirpasta ja kun sanon pikkusen, tarkoitan erittäin pelkirin paljon. Ja tämä neula ottaa hieman tätä verta. Näet melkein pienen kipinän jo siitä kosketuksesta, kun neula alkaa lähestyä kättäsi. Ja sitten pitkät minuutit alkavat kulua. Yksi hetki kerrallaan neula uppoaa ihoosi. Tunnet sen joka kerta kuin sähköisenä, ukkosmaisena kipinänä puhkovan ihoasi. Ja jokainen kohta, minkä neula ihollesi jättää, jokainen neulan reikä alkaa syyhytä kuin jännitteinen, jäinen neula, joka vaan painautuu syvemmälle ja syvemmälle ihoosi. Ja te huomaatte, että Aurelion tummat, aikaisemmin kiharaiset hiukset alkavat kohota hiljalleen staattisesta sähköstä, joka tuntuu pingottavan hänen ruumistaan. Ja jotenkin, Aurelio, sinusta tuntuu, että oma ymmärryksesi alkaa loitota kehostasi, joka alkaa tuntua kylmältä, mutta jännitteiseltä. Ja äkkiä sinusta tuntuu, kuin näkisit koko tämän hetken ikään kuin nopeammin kelaten. Ja et enää näe neulaa, se alkaa nopeutua, kunnes se on vain hähmäinen kuva näkökentässäsi, kuin katsoisit itseäsi ulkopuolelta. Sen sijaan näet kätesi, johon alkaa silisten piirtyä tämän maitomaisen hehkuvan vaalea juova, joka muotoutuu hieman salamaa muistuttavaksi spiraalimaiseksi tatuoinniksi, jossa on monta erillistä riimua toisiinsa nivoutuneena. Ja tällä hetkellä sinusta äkkiä tuntuu, kuin tuntisit takaraivossasi vieraan äänen. Valmistaudu kohtaamaan myrsky. Ja kehosi jännittyy, nytkähtää. Ja riittääkö tahdonvoimasi vastustamaan tätä jännittyä? Sähköistä läsnäoloa, joka tunkeutuu lähemmäs. Riittää. Rauhoitat itsesi, millä keinolla Aurelio pysyy tyynenä tämän myrskyn silmässä. Aurelio keskittyy niihin Aivarin sanoihin. Toistelee niitä mielessään kerta toisensa jälkeen. Keskittyy niihin sanoihin eikä kuuntele tätä toista ääntä päässään. Ja pian tämä tatuointi alkaa levitä. Tämä voima tuntuu jännitteenä itsessäsi, mutta vähitellen tunnet, että alat saada siitä jonkinlaisen otteen. Hyväksyt sen osaksi itseäsi pala palalta, mutta äkkiä sellaisella hetkellä, että et ole edes tajunnut, kun olet keskittynyt niin itseesi, niin huomaat, että tämä kehon ulkopuolinen kokemuksesi on sellainen, että kaikki muu on hälvennyt ympäriltäsi, ikään kuin katsoisit vain itseäsi jostain ulkopuolelta ja huomaat, että se, mikä sinua ympäröi, on tummat ukkospilvet, jotka välähtelevät ympärilläsi, ja äkkiä alat nähdä pilvien seassa välähdyksiä, muistoja, kaukomaita, myrskyävää merta, valtavan vuoren onton sisuksen, jossa on korkea puu, välähdyksen hopeisia kiiltäviä kaupunkeja, toisen välähdyksen jostain syvältä merenpinnan alapuolelta, ja äkkiä nämä välähdykset alkavat nopeutua ympärilläsi, niistä on vaikeampi ja vaikeampi saada kiinni, ja pian tajuat, että olet uppoamassa näihin myrskyisiin pilviin, joissa välähtelee ukkosen lailla nämä muistot, ja sinun on käytettävä joko uudelleen tahdonvoimaasi tai älykkyyttäsi tai karismaasi pitääksesi itsesi
kunnossa, jotta et uppoudu näihin muistoihin, jotka kattavat koko Merhealin historian sen synnystä asti. Aurelio koittaa järkeillä itselleen, että tämä on ohimenevää ja käyttää älykkyyttään. Ja riittääkö älysi? Riittää. Tyynenä merkkinä myrskyssä livut näiden pilvien ohitse, jotka kiitävät jälleen nopeutuen ja kiihtyen ohitsesi. Ja nyt sinusta alkaa tuntua, että pystyt katsahtamaan näihin välähdyksiin oman tahtosi mukaan selkeämmin. Ja ne muuttuvat tutummiksi, mitä lähemmäs kuvittelet päätyväsi tätä aikaa, jota tekin elätte. Ja näet äkkiä pilvien vetäytyvän syrjään ja näet hetken aikaa kuohuvaa merta myrskyssä ja tajuat, että jotenkin koet itse olevasi rääsyihin pukeutunut myrskyn minuari, joka messuaa jylisevällä äänellä kuohuvien aaltojen keskellä seisoen, ja näet myrskyssä laivan, jota aallot pirstovat. Laivan, jonka miehistö hukkuu kirkuen syviin syövereihin. Ainoastaan yksi miehistön jäsen ei huuda. Näet tuulessa ja tuiskussa naisen, jolla on tiukat pistävät silmät ja joka rystyset valkoisina puristaa hajonnutta tynnyriä ja teidän katseenne kohtaavat. Eltrid on myrskyssä tynnyriin kietoutuen ja tällä hetkellä tunnet oudon pienen tyyntymisen hetken. Jokin tässä minuarissa jättää seuraavat sanat sanomatta ja meri jatkaa vellomistaan ja tämä nainen katoaa näkyvistä. Olet nähnyt menneeseen, olet nähnyt Eltridin myrskyssä. Seuraavat välähdykset tuntuvat tulevan vielä lähempää, jopa läheisiä päiviä ennen Davrenin tornia kenties. Et tiedä mistä tämä ymmärrys tulee päähäsi, mutta siellä se on. Näet välähdyksen vanhoista raunioista keskellä merta ja myrskytuulta. Seisot vastakkain huppupäisen hahmon kanssa, jonka kädet naputtavat pöytää, jonkinlaista raunioitunutta pöytää, jossa on muutama kartta, ja nämä kädet ovat metallia kauttaaltaan. Ja tässä kartassa siitä on isketty läpi vanha metallin kappale Linnametsän kohdalle. Se on Nameleonin kartta. Ja katsot ikään kuin tänä minuarina ylöspäin tätä huppupäistä hahmoa ja näet ihmismäiset kasvot, ikään kuin metallia, joka on kurottunut kuin suomut kaulalle asti, mutta ei pidemmälle. Näet terävät piirteet, feminiiniset kasvot, josta sinuun katsovat raudan harmaat silmät, ja kuulet äänen, joka on karheaa kuin metalli, ja kuitenkin tunnistat sanat, vaikka ne ovat sitä muinaista kieltä, jota minuarit vain puhuvat. Celestilin seuraajat ovat kerääntyneet Linnametsään. On vain yksi syy sille. Aodhan on avannut pääsyn minuarien kirjastoon, ainakin yhteen siipeen. Minä käyn tarkkailemassa lähempää. Me tarvitsemme yhä ne sivut, jotka hän on ehtinyt lähettää Celestilin seuraajien mukana eteenpäin. Ja kuulet oman vastauksesi, ei vaan minuarin vastauksen kuin myrskyn äänen. Davrenin torni. Aloitan etsinnän sieltä. Varo kuitenkin. Myrskysi ei yllä mantereelle liian pitkälle. Jätä se minun huolekseni. Totta kai, sisar. Ja tämä välähdys alkaa loitota ja äkkiä huomaat vielä seuraavan välähdyksen. Huomaat Gustavin kasvot, raivokkaat.
raskaina, niiden painaessa rätisevää, murtuvaa rautaista terää rintakehäsi läpi. Olet nyt, Minuar, Davrenin tornissa laivan kannella. Näet tämän myrskyn Minuarin silmistä viimeiset hetket. Kuulet Gustavin sanat. Mitä sinä pelkäät, Minuar? Ja tuntuu kuin se olisi kysymys itsellesi samaa aikaa kuin miekka napsahtaa liian syvälle. Susta tuntuu kuin oma rintakehäsi romahtaisi ja äkkiä palaat takaisin tähän rituaalihuoneeseen ainoastaan tajutesi, että olet kohottanut kätesi. Valtava tuulen vire pyyhkii tätä huonetta. Aevar pitää kättä Nialin ja Eltridin edessä. Vielä hetki, antakaa hänelle vielä hetki hallita sitä. Ja tajuat, että sinä itse luot tämän valtavan tornaadomaisen pyörteen tähän pieneen kiviseen tilaan. Salamat välkähtelevät käsissäsi. Tunne on huumaava, voima on jotain sellaista, millä voisit sortaa tämän koko tornin, jos haluaisit ottaa mitä ikinä, mistä ikinä olet haaveillut. Vaan voitko vastustaa tätä huumaa, siirtää tämän tunteen sivuun, vai otatko kaiken, mitä ikinä haluat? Aurelio koittaa saada kontrollin takaisin. Riittääkö Aurelion tahdon voima vastustamaan nyt edulla, koska olet jo aiemmissa vaiheissa hillinnyt tätä nousevaa Minuarin tahtoa? Riittää. Ja tuuli alkaa tyyntyä ja laskeutua. Kipinät alkavat vetäytyä sisällesi ja näet enää käsivarteesi tatuoidun hieman kipinöivän, vaalean sinisenä hehkuvan tatuoinnin, joka hiljalleen tummuu arveksi, joka höyryää. Aevar katsoo sinua kunnioittaen. Sain sen taltutettua. Ja sait sen tehtyä vakaammin kuin yksikään aikaisemmista. En päässyt kokeilemaan tikariani. Täytyy myöntää, että olen hieman pettynyt. Eiköhän sen aika tule vielä. Aurelion katse jää hetkeksi Eltridiin. Mitä nyt? Nyt te olette valmiita aloittamaan matkanne. Raudoittajat, onnitteluni. Harmaa koura tulee varmasti olemaan teistä ylpeä. Aurelio, mitä sinä näit? Kaikenlaista. Hänen muistoja. Välähdyksiä siltä tätä. No, meillä on 2 viikkoa aikaa käydä ne läpi. Vai mitä? Niin. Ja miten raudoittajien matka alkaa? Seuraava luku valottaa sitä lisää. Te olette raudoittajien tornin aivan alimmassa maantason kerroksessa, suuressa eteiskammiossa, jonka reunaan on puusta rakennettu tämän valtavan kivitilan sisään tallit, jossa te satuloitte hevosia ja jossa myös on häkissä edelleen kirkuva kivinokka, joka vaikuttaa olevan hieman huonolla päällä, ja Aevar on jättänyt teidän päätettäväksi. Yritättekö te saada tästä linnusta vielä osan ryhmäänne Gustavin kuoleman jälkeen, vai onko sen kohtalona kenties lopettaminen? Eldrid lähestyy kivinokan häkkiä ja muistelee Gustavilta saamiaan oppeja kivinokan kohtelemisesta.
riittääkö suostuttelusi Kivinokkaa kohtaan edulla, koska Gustav on tosiaan sinulle tutustuttanut sinua Kivinokan kanssa? Ei riitä, mutta Eldrid kokee Kivinokan mukaan saamisen niin tärkeäksi, että hän puskee. Ja häntä alkaa hieman epävarmuus vaivata, sillä hän on opetellut tätä niin kovasti, eikä hänen kykynsä silti riitä. Edulla tosiaan myös tämä jälkimmäinen yritys, vaan se ei riitä toden totta. Ja vaikuttaa siltä, että se side teidän välillä ei ole sellainen, että Kivinokka siitä huolimatta antaisi sinun tulla riittävän lähelle. Se ei taida pitää sinusta. Ehkä se haluaa lentää vapaana nyt. Vapautamme hänet. Ja hän saa tehdä mitä hän haluaa. Ja te nousette ratsaille. Suuret rautatornin rautaiset portit avautuvat. Ratsastatte läpi Nidarhinin kuhisevan kaupungin mukulakivien. Näette korkeita harjakattoisia taloja silmän kantamattomiin ympärillänne. Väistelette muutamia kärryjä ja näette, miten kruununkaartilaiset sinisissä puoliviitoissa nyökkäävät ja tekevät teille kunniaa. Muutamat lapset pysähtyvät kuiskimaan ja katselemaan, osoittelemaan teitä. Sinisissä raudottajien takeissa te herätätte huomiota ja Nidarhinissa teitä kunnioitetaan, kenties myös hieman pelätään. Ja lopulta te saavutte Vanhakatujen vanhan kaupungin alueelta etäämmäksi kohti etelän porttia, josta lähdette aloittamaan 2 viikon matkanne etelän tietä kohti linnametsää ja havulinnaa. Ja kenties päästessänne portille pois kaupungin hälystä suurten muurien tuolle puolen, missä peltomaat ja raitisilma leviävät, on alkukesä, joka näkyy myös hieman Nameleonin säähän tavallista lämpimämpänä ja leudompana aurinkona ja tuulena. Tämä on se paikka, missä Kivinokalla olisi hyvä mahdollisuus lentää. Antaako johtaja kunnian? Eldrid avaa Kivinokan häkin. Ja kirkaisten Kivinokka kohoaa siivilleen, räpyttelee hieman saaden tuulta alleen ja se liitää vielä yhden pitkän kierroksen ympäriltänne, niin kuin olette monesti sen nähneet tekevän ennen laskeutumistaan Gustavin käsivarrelle, mutta tällä kertaa se ei näytä laskeutumisen merkkejä. Se kirkaisee vielä kerran ja jatkaa matkaansa hamaan horisonttiin itään poispäin siitä suunnasta, minne te olette jatkamassa. Ehkäpä se menee Gustavin luo samoihin halleihin. Ehkäpä sekin saa tilkan viiniä ja vähän lihaa syödäkseen. Aurelio pyöräyttää silmiä ja napsauttaa hevosensa liikkeelle. Te alatte ratsastaa eteenpäin. Teidät on varustettu sekä muonalla että leiriytymistarpeilla, kaikella mitä tarvitsette matkaa varten. Ja matkan ensimmäiset päivät kohti Maanselän vuorisolaa sujuvat melko rauhallisissa merkeissä. Säät ovat päivällä lämpimät, illalla piristävän viileät ja samaa myös aamulla. Ja vehreät peltomaat, pienet
maatilat ja muutama etäisempi kartano tulee tiellä teitä vastaan. Pääasiassa muut vastaantulijat ovat suuria vankkureita ja kärryjä, joilla kuljetetaan Nidarhinin pääkaupunkiin kauppatavaraa tai ruokaa. Ja miten matkan ensimmäinen puoli Vuorisolalle, ensimmäinen viikko, mitä keskustelua, toimintaa sisältyy tähän aikaan? Niall yrittää joskus huvikseen pysäyttää raudoittajan auktoriteetillaan meitä kohti matkaavia vankkureita. Hän yrittää etsiä, josko ne sisältäisivät jotain hyödyllisiä varusteita, kenties jotain parempaa muonaa kuin se, mitä meillä on mukana. Ja hän sanoo, että se tulee raudoittajien viralliseen toimeen ja takavarikoi sen, mikäli se on mahdollista ilman verenvuodotusta. Luulen, että Niall onnistuu muutamiakin tällaisia parempia tarpeita takavarikoimaan. Muutamat vankkurit näyttävät kuljettavan jopa hunajaa ja muuta sellaista, mikä vähän piristää näitä muuten aika latteita muonavaroja. Mitään varsinaisesti hyödyllistä tavaraa, aseita, puolustusta tai muuta ei näistä vankkureista löydy. Te olette aseistautunein väki, joka nyt on liikkeellä. Aurelio katsoo Niallin toimintaa hiukan kyseenalaisesti, mutta on perso kuitenkin vähän paremmalle ruoalle. Aurelio käyttää iltaisin aikaa, kun leiriydytään vähän asutuksen ulkopuolella, niin tapansa mukaan vähän semmoisella tutkija-asenteella vähän testailee uusia voimia. Mitä taianomaisten tieteiden ymmärrys, riittääkö se paljastamaan näistä voimista lisää? Ei aivan riitä, mutta Aurelio kyllä puskee sitä. Hän on ihan uupumukseen asti ottaa muistinpanoja ja onnistuu. Huomaat olevasi uuden asian äärellä selkeästikin. Pystyt huomaamaan, että oma tahtosi ja keskittymisesi määrittää paljon sitä, kuinka paljon voit tällä voimalla tehdä. Se on jotenkin sidoksissa omaan elämän voimaasi ja kestävyyteesi, ja sen rajat ja säännöt tuntuvat olevan hieman vaikeammin määriteltävissä kuin mitä ymmärtääksesi perinteisen taikuuden, missä selkeät riimut ja selkeät sanat aiheuttavat ainakin taian käyttäjille selkeitä tuloksia, joskin ne muille usein vaikuttavat ihmeellisiltä ja saattavat olla myös kokeneellekin taian käyttäjälle arvaamattomia, mutta nyt olet pelkän raaan tahdon ja arvaamattomuuden äärellä, mutta alat saada siihen otetta, alat saada sitä tekemään sellaisia asioita, mitä tahtosi käskee. Niall. Niin, Niall sanoo ja pitelee käsissään hunajapurkkia, josta toisella sormella lipoo sen pohjia. Silloin katson, että Eldrid ei ole ehkä kuuloetäisyydellä tai Aurelio hiukan laskee volyymia. Tämä tapahtuu ehkä teidän ollessanne leiriytyneenä eräänä iltana. Tähti taivas muutaman pilvenrepaleen kera on teidän yläpuolellanne. Eldrid on kenties enemmän nuotion äärellä hieman kauempana ja te olette sivussa telttojenne luona. Miten sinä kontrolloit voimaasi? Mitä sinä tarkoitat? Sinä olet käyttänyt sitä taistelussakin. Niin. Sinä pystyt siis jotenkin ohjaamaan sitä. Totta kai. Mutta miten? Miten sinä liikutat jalkojasi? Liikuttamalla niitä. Juuri niin. Näin. Ja Niall kutsuu tulen käteensä.
Ja sammuttaa sen. Ärsyttävää. Minä haluaisin... No, katso. Ja Aurelio näyttää vihkoa, johon se on tehnyt vimmatusti muistiinpanoja eri niin kuin määreitä, eri mittayksiköitä. Kirjoitatko sinä jotain tarinaa vai mitä sinä teet? Ei, kun nämä ovat metrejä. Kuinka kauas voin tehdä jotakin, kuinka ison voin tehdä vaikka pilvestä. Mutta sillä ei ole määreitä. Ymmärrätkö? Ymmärrän ehkä. En minäkään tiedä, kuinka pitkälle minä pystyn hyppäämään ennen kuin kokeilen. Ehkä sinun pitää vaan jatkaa kokeilua. Anna kun minä autan. Ja Niall ojentaa kättään ikään kuin kättelyyn. Aurelio varovasti ojentaa kätensä. Ja kun Niall tarttuu Aureliota kädestä, hän kutsuu niin pienen tulen käteensä, kun on mahdollista kutsua. Riittääkö Nialin tahdon voima, sillä asioiden hienovaraisuus ei ole sellaista, mitä olet aikaisemmin yrittänyt. Virmra. Ja toden totta tunnet täydellisen kämmentäsi kutittelevan kipinän, joka ei edes pysty polttamaan sinua, ja se on jotain, mikä häiritsee ehkä tulessa sinua eniten. Sinun vuorosi. Aurelio nostaa kulmia ja kokeilee sitten itsekin Riittääkö varovasta. Aurelion tahdon voima tässä yrityksessä? Ei riitä. Saat niin jykevän sähkön, että Niall tärähtää ottaen haavan, hiukset pystyssä. Eltrid, tämä on jotain, minkä myös huomaat kauempaa nuotiolta. Aurelio nostaa kädet. Niall höyryää. Mitä siellä tapahtuu? Ei mitään. Eli vahinko vain. Barbaarit eivät osaa hallita voimiaan. Ei tässä mitään sen enempää. Sattuiko sinun? No, niinkin voi sanoa. Olihan se aika tälli. No niin. No, hän on kunnossa. Ei. Oletko sinä? Kyllä. Ehkäpä tuo voima olisi pitänyt antaa jollekin, joka jo osaa hallita sitä, mutta tehty mikä tehty. Sinun on varmaan, ja Niall katsoo hänen kirjansa, jatkettava tuota romaanin kirjoittamista. Niin, kyllä. Aurelio on jo kääntynyt muistikirjansa puoleen. Kirjoittaa uusia muistiinpanoja. Anteeksi vielä. Niin. Ehkä älkää harjoitella toistenne kanssa. Harjoittele kohti metsää. Selvä. Aurelio on vähän nouleana. Niall on päältäpäin huvittunut, vaikkakin häntä on sattunut tämä, mutta sisältäpäin hän ajattelee sitä voimaa, mitä hän juuri koki. Miten valtava se oli, miten nopeasti se purkaantui esiin ja miten syvältä se häntä sykähdytti. Ja hän ottaa hetken itsekseen, ottaa hunajapurkin ikään kuin motiivikseen lähteä hieman kauemmas. Ja näin jatkuu tämä kyseinen yö vaihtuen seuraavaksi päiväksi. Teidän matkanne läpi näiden maiden jatkuu. Te saavutte lopulta jyrkkään vuorisolaan, jota vartioi vuorilinnaksi kutsuttu varustus. Suuri muuri, joka ikään kuin yhdistää kaksi vuoren rinnettä toisiinsa. Niissä korkea rautaristikkoportti, vartiotornit, vartijat. Teidät tunnistetaan sinisissä takeissa. Rautaristikkoportti kohoaa, te ratsastatte sen alta ja vuorilinnan ja solan ohi, jatkaen tietä, ohittaen myös muutaman kuohuvan joen matkallanne. Ja nyt alkaa olla käsillä teidän jälkimmäinen matkaviikkonne, ehkä jopa viimeiset päivät ennen Linnametsälle saapumista. Mitä vielä
tähän hetkeen mahtuu? Aurelio havahtuu yksi ilta siihen, että ei ole kertonut mitään Minuarin muistoista. On vain testannut sitä taikuuttaan joka ilta ja kutsuu muut nuotion ääreen. Te kokoonnutte nuotion ääreen. Yö on pilvinen, lähestulkoon musta. Te olette vuoren rinteen kupeessa. Tuuli ulvoo. Ja Aurelio. Ymmärsin. Pahoittelut, olen ollut tutkimusteni parissa, mutta Onko romaani valmis? aika pitkä se ajanlinjakin alkaa olla. Mutta en ole kertonut teille siitä, mitä näin, kun sain tämän. Nytkö sinä sitten kerrot? Näin ajattelin, jos se teille sopii. Sopii. Ehdottomasti. Ja Niall istuu pienen lapsen tavoin Aurelion eteen. Marille vähän ehkä menee vaikeaksi siitä. Näin kaikenlaisia välähdyksiä tämän Minuarin elämästä. Mutta ehkä se tärkein asia on kuitenkin se, että tämä Minuar on ollut yhteydessä siihen metalliseen Siihen olentoon jo. Se rautahahmo. Juuri niin. Hän oli jossain raunioilla tornissa merellä. Ja tämä nainen kertoi tälle... Nainen. Hän oli nainen. Metalliat kuivain kaulaan asti. Aurelio näyttää suurin piirtein mihin. Olivat kuin sellaisia suomuja lopulta. Se metallinen olento, jonka me näimme. Eikö silloin metalli peittänyt hänen kasvonsakin? Mielestäni. Se voi olla sama tai se voi olla eri, mutta kuitenkin heillä oli kartta, johon oli merkattu linnametsä. Ja tämä nainen sanoi myöskin Minuarille, että tarvitsemme sivut Audanilta. Tämä Audhan mainittiin siinä viestikivessä, jonka... Niall, tunnet, että kämmeniisi kohoaa lämpö. Lämpö, jota et ole tuntenut niissä taas hetkeen. Niall yrittää tunkea ikään kuin ulkoilmaa pois pitääkseen kätensä kaapunsa taskuihin. Tällä kertaa se näyttää riittävän. Tämä Audhan on siis se, joka on siellä kirjastolla Celestinin seuraajien kanssa. Sadonkirjan, ainakin osan Sadonkirjasta kanssa. Ja Audhan, onko hän Minuar? Ei kuulostaa haltijan nimeltä, kenties. Ei Minuarin nimeltä ainakaan. Toki en voi tietää. Eli onko meidän ehdittävä kirjastolle ennen heitä? He varmaan ovat siellä jo, luulisin. Sitten näin sellaisen, tämä saattaa kuulostaa naurettavalta, mutta sellaisen onton vuoren, jonka sisällä oli valtava puu. Sanooko tämä teille mitä? Ei minulle ainakaan. Niin. Ei minullekaan. Onttovuori ja puu. Kuulostaa siltä, että 2 kuvaa on sekoittunut sinun päässäsi keskittyessäsi niin kovin. Voi olla. Voi hyvin olla. Ja no. Sitten minä näen myös Eldridin. Olit laivassa takertuneena johonkin tynnyriin. Sinä siis näit sen. Niin. Sen Minuarin silmien kautta. Tämä myrsky Minuar. Minä epäilinkin, että olin kohdannut sen jo aiemmin.
Minuarin sodan syttyessä pakenin kotoani, pakenin kotikaupungistani, mutta äitini jäi meren vahtiin. Inger, hän kuoli Minuarin hyökkäykseen ja itse pakenin merille. Merillä minä pestauduin sotilaaksi ja vähitellen etenin ja olin sotalaivalla yliperämiehenä. Myrsky yltyi ja kapteeni käski kääntämään laivan ympäri. Mutta minä olin vahtivuorossa ja näin miten miehistö kärsi. Tiesin, että jos käännymme takaisin, käännymme kiertoreittiä, kärsimyksemme jatkuu. Näin edessä myrskyn silmän, mutta minä päätin, että me uhmaamme myrskyn silmää, me uhmaamme Minuareita ja menemme sen läpi. Tämä ei kuitenkaan tietenkään onnistunut. Laiva haaksi rikkoutui. Miehistö kuoli, kapteeni kuoli. Minä kuin ihmeen kaupalla olin ainoa, joka selvisi hengissä. Olen pahoillani. Ja nytkö me purjehdimme sinun johdollasi toiseen myrskyn silmään? Minä en enää uhmaa minulle annettuja käskyjä. Minä en johda teitä haaksirikkoon, jos meidät käsketään kääntymään. Aivan. Kuka? No, mitä muuta? Siinä se. Siinäkö kaikki? Niin. Sitten siellä oli pilviä ja sateita ja myrskyjä ja... Entä Minuar? Oliko hänellä perhettä, lapsia? Ei. Minuareilla ei myöskään Aurelion tuntemuksen mukaan ole sukulaisia. He ovat ikään kuin kaikki toinen toistensa sisaruksia ja iättömiä siinä, mitä ovat, mutta eivät myöskään itse lisäänny. Oletko nähnyt lisää muistoja sen jälkeen? Riittääkö tahdon voimasi, kun palaat muistelemaan niitä kaikkia öitä tämän uuden voiman parissa? Oletko nähnyt? Riittää. Olet nähnyt muutamia näkyjä, jotka asettuvat ehkä muistoiksi Minuarien sodasta kertoen. Olet nähnyt Istargonin, tämän kuninkaan surmaajan, sillä hetkellä, kun hän uhmasi Nameleonin juoppokuningasta Minuarien edessä ja katkoi mustalla miekalla hänen kaulansa, samalla miekalla, joka on nyt päättynyt Aevar poltetun käsiin. Muistat elävästi Istargonin kalpeat kasvot, hehkuvat keltaiset silmät, mustan kaavun. Ja jotenkin tavalla, mitä et voi selittää, nämä ovat saaneet vihan myös heräämään sisälläsi, mutta vihan ihmisiä kohtaan. Olet myös nähnyt välähdyksiä ihmisien kateudesta Minuareja kohtaan. Olet nähnyt hetken ennen kuin Istargon katkoi juoppokuninkaan kaulan aloittaen sodan ja tiedät, että hetkeä aikaisemmin oli juoppokuningas antanut omille joukoilleen käskyn tapattaa Minuareja, jotka olivat tulleet hänen kanssaan neuvottelemaan jonkinlaisesta sovinnollisesta ratkaisusta ennen tilanteen kärjistymistä. Olet nähnyt myös välähdyksiä palavista metsistä, jota Minuarit ovat polttaneet, luonnon katastrofeista, joita myrskyn Minuar on aiheuttanut, ja nyt muistellessasi näitä
tunnet, että se sama viha ihmisiä kohtaan alkaa nousta sisälläsi ja vaatii ehkä uuden tahdonvoiman koetuksen. Riittääkö oma älysi tyynnyttämään tilanteen vai jääkö tuo viha kytemään? Riittääkö älysi? Riittää. No. Onnistut pysymään viileänä kaikesta huolimatta. Aurelius hylkäsee maahan. No, olen minä nähnyt kaikista niistä hölmöistä, jotka aloittivat tämän sodan. Istargonista ja jopa kuninkaasta ja sen sellaisista. Koitan olla miettimättä niitä ihan hirveästi. Hyvä. Romaanissasi ei ole enää tilaa yhdellekään hahmolle, olen varma. Niin. Jotain. Perhe. Myrskyn Minuar sanoi sitä metallista naista sisareksi. Eli hän on varmaan myös Minuar. Joten useampia Minuar on tässä No, pelissä. ainakin on tulevia titteleitä meille. Myrskyn surmaaja alkoi käydä jo vähän tylsäksi. Mikä seuraavaksi sinulle, Eldrid? Emme me täällä mitään titteleitä jahtaa. Minä ehdotan metallin kesyttäjää. Aurelio vähän koittaa peitellä hymyä. Niin no. Ehkä tosiaan ei tarvitse titteleitä. Ja Eldrid. No, Ehkä tämä ei merkitse sinulle mitään, mutta minusta sinä teit oikean päätöksen purjehtia myrskyn silmään. kyllä se merkitsee, mutta tiedän silti, että se oli väärin. Niin. Tämä maailma taitaa olla sellainen, että etukäteen sitä on mahdotonta tietää. Feantur ei ohjaa kenenkään kättä täällä. Taidan mennä etsimään, josko olisi vielä lisää hunajaa jäljellä. Vai onko Aurelio syönyt jo kaiken? Ja Niall poistuu. Te jäätte vielä hetkeksi siihen, Aurelio ja Eldrid. Onko viimeisiä sanoja ennen yöpuulle siirtymistä? Kannat johtajan taakkaa hyvin. Kiitos. Tuntuuko, että hallitset voimat tällä hetkellä? Aurelio näyttää kirjasestaan semmoista taulukkoa, mihin se on pistänyt epäonnistuneet ja onnistuneet kirjanpidolla, ja on siellä enemmän onnistumisia kuin epäonnistumisia. Koko ajan paremmin, mutta se on kuin koko ajan kesyttäisi villikissää uudelleen ja uudelleen. Se ei tahdo talttua. Mutta en ole ainakaan vielä ristäytymässä käsistä. Mutta jos olen, niin tiedän, mitä teidän pitää tehdä. Tietysti. Hyvää yötä, johtaja. Hyvää yötä. Ja te vetäydytte nukkumaan, odottamaan seuraavaa sarastusta. Ja sen lopulta koittaessa te saavutte paikkaan, jossa alatte nähdä vuorten rinnettä laskeutuvan syvän vihreän sekametsän, joka levittäytyy lähestulkoon silmän kantamattomiin. Ja huomaatte, että metsän pohjaa uurtaa syvät kehiksi kaartuvat kourut, jotka painavat koko tämän maan ikään kuin kuopalle, niin että se muistuttaa lähestulkoon suurta kurimusta. Ainoastaan, että kyse ei ole pyörteestä merellä, vaan pysähtyneestä vehreästä metsästä,
ja tämän kurimuksen keskellä kohoaa metsäinen mäki, jonka päällä erottuu toisinaan metsälinnaksi, toisinaan havulinnaksi kutsuttu harmaa kivilinna. Ja jossain sen takana kauempana näette myös rusehtavia, hieman kääpää muistuttavia muodostelmia, joskin näin kaukaa katsottuna paljon isompia. Ne riippuvat puiden oksilla. Ne ovat kenties metsähaltija-asumuksia, kenties tuo Unhon hiisi, josta olette kuulleet. Mutta nämä syvät kourut ovat selkeästi hieman tuntemattomat. Tai kenties riittääkö jonkun myytit ja legendat kertomaan Linnametsästä lisää? Riittää. Ei aivan riitä. Eltridillä Ei riitä. Aurelio, olet opiskellut Nameleonia myös ennen tänne tuloasi ja täällä ollessasi, ja paikalliset pitkään täällä asuneet uskovat, että nämä kourut ovat syntyneet onnea tuovan jättikäärme Wyrmran joskus aikanaan eläessä tässä metsässä, jolle ihmiset ovat antaneet nimen Käärmemetsä pitkään ennen kuin Nameleonin armeija levittäytyi tänne, pystytti linnansa ja antoi metsälle oman nimensä. Ja nyt tuohon tuntemattomaan metsään, sen myytteihin ja sen salaisuuksiin te olette syventymässä pian. Suuntananne Havulinna, siellä sotilaiden antama raportti ja sen jälkeen todellinen etsintänne Minuarien kirjastoon voi alkaa, ja siitä me saamme kuulla lisää ensi kerralla.